Aggregaatti on öljyllä käyvä pieni voimalaitos, mikä jauhaa sähköä yhden talouden pieniin tarpeisiin. Se antaa lähinnä valoa, mutta ei riitä maatilan tarpeisiin. Nämä hommat on tehtävä joko päivällä tai yöllä ja silloin ei muualla ei käsi olla ollenkaan virtaa päällä. Ja jos oikein kiire on, niin lapset saa ruveta nukkumaan ja TV olla kiinni. Ei ottaa mitään päälle. Ei kestä vehkeet. Valtio suunnittelee suurilla linjoilla kansalaistensa hyvinvointia. Mutta mitä mieltä on valtuuston puheenjohtaja Pekka Lehtomäki syrjäalueiden sähköistämisestä? Kuhmon kunta, laaja-alainen Kainuun pitäjä, on ollut uudissähköistyksen kohteena runsaan 30 vuoden ajan. Tänä aikana on yli 97% talouksistamme saanut sähkön. Mutta monta vaikeutta on tällä taipaleella nähty. Kunta on joutunut omistaan panemaan valtiovallan kitsauden takia yli 1 miljoonaa markkaa Kainuun Valon avustamiseen ja olemme myös niiden talojen kohdalta, joihin ei sähkölinjat ulotu, panneet kunnan rahoja yli 500 000. Tällaisia aggregaattitaloja on yli 60. Tämän päivän tilanne näkyy tästä kartasta. Joka kertoo, että lähes 150 taloa odottaa hartaudella, että Helsingin päättäjät hellittäisivät rahasäkkiensä nyörejä. Mutta kaikkein surkein tilanne ehkä on jäämässä taakse. Uudissähköistystyö jatkuu Vartiuksen, Härmän ja Kukkajärven alueella. Valtion budjetissa on tälle vuodelle varattuna 18 miljoonaa markkaa ja ensi vuodelle 24 miljoonaa markkaa. Näillä varoilla sähköistäminen viivästyy 1990-luvulla saakka. Todellinen syy voi löytyä sähköistämättömien talouksien sijainnista. Ne hajaantuvat melko tasaisesti kehitysalueiden eri vaalipiireihin ja luultavasti minkään puolueen poliitikko ei voi laskea kuittaavansa näin hajallaan olevia ääniä. Tämä auto käy Saunajärvellä 3 kertaa viikossa, maanantaina, keskiviikkona ja lauantaina. Linjan pituus on noin 52 kilometriä. Ja tällä reissulla viivytään noin 2 tuntia 20 minuuttia mutkin. Tänä päivänä ei ollut kuin 1 matkustaja tänne tullessa.
Kansalaisten tasa-arvosta puhutaan ja kirjoitetaan, mutta jotkut asiat ovat edelleen pienestä kiinni. Kun sähköverkko kulkee 1,5–2 kilometrin etäisyydellä, niin unohtamisen tunne kasvaa mielessä voimakkaammaksi kuin usko valtion rahapulaan. Metsuri Heikki Ronkainen on joutunut tyytymään vuosikymmeniä Petromax-lyhdyn valoon ja ihmettelee, miksi rintamalle riittää jopa halpaa yösähköä, kun rajaseudulle ei saada edes kallista päiväsähköä. Sähköistämättömissä kylissä tehdään työtä ja yritetään kuten muuallakin. Täältä ei suunnitella poismuuttoa, jos meidät yhdistetään valtakunnan verkkoon, sanoi metsuri Heikki Ronkainen. Minun kotalla olisi pitänyt poistuttua putkikomento pikäisin, että se ei ota kerralla syttyväksi sen. Onhan se tuo. Tänä vuonna tulevat sähköt yhdistetyksi koko maassa 420 talouteen, mikäli ennakkosuunnitelmat pitävät paikkansa. Nämä taloudet sijaitsevat 30 sähkölaitoksen alueella Pohjois-Karjalassa, Savossa sekä Lapissa Enontekijön, Inarin ja Utsjoen kunnissa. Valtio käyttää näihin avustuksiin yhteensä 12 miljoonaa markkaa ja avustaa lisäksi aggregaattihankintoja 1 miljoonalla markalla. Raakana meinaa poltto. Se on tuo suutin peru taas liian iso. Sillä lailla sen saapi monesti korjattua terve osto, kun jollakin haarukan tai pöytäveten varrella naputtanut tuon reijän kiinni ja ohut teräslanka viilattu piikki ja sillä pyöräyttää uudestaan tuon suuttimen reijä. Se on muista hajaveikkausta. Saattaa tulla liian iso okkiva, se on aina uudestaan ja jos se onnistuu, niin siinä säästi 23 markkaa 50 penniä. Siitä tuli kunnon putki sillä lailla. Minä olen paljon tehnyt sillä lailla, vaan toisinaan menee suojeksi.